Joo, ei ollut tänään mikään kaikista helpoin peli, että oli vähän nihkeetä tuossa välillä, mutta tosi tärkeää 3 pistettä ja hienoa, että pidettiin 0. Miten se oli 3 hyökkäys? Tuli aika paljon paikkoja tuossa ensimmäisessä puolella. Joo, kyllä siis silloin varsinkin eka puolella kyllä oli pitkä, että ne hallitsi ja piti palloa ja me vähän katsottiin siinä vierestä, ettei se odotettu ehkä, että se näin alkaisi se peli, että me haluttiin ehdottomasti hallita ja pitää myös palloa, mutta onneksi ei saanut ne maaliin ja me saatiin hieno maali tehty. Kerralaiset maalista, niin mitä siitä näet sen? Ei mitään, se oli hyvä, pystyn juoksu Romalta sinne nurkkaan ja mä en ole itse varma, että menikö se omaksi maaliksi vai oliko se Hämäläisen, kukahan sitten teki, mutta väliäkö sillä tärkeät voittaa. Mitä Miksu sanoi taululla teille, että mitä pitää parantaa? Vähän terävyyttä jokaiselle, että pysytään pakka kasassa ja ne oli kuitenkin vaarallisia, kun ne pääsi sinne laitoihin ja sieltä keskittelemään, mutta yritettiin joka alueella vähän parantaa ja se nyt riitti sitten tänään. Sitten Valko-Venäjä selvästi ne avasi peliä teidän maalin jälkeen, niin sitten jos antoi teille paikkoja, niin myös teille myös varmaan itseluottamusta sitä 1-0 maalista, että kuitenkin henkinen yliotettu se pelissä. No joo, kyllä se tietysti hyvä saamaan tuli se maali, että siihen jäi sitten 35 minuuttia jäi jäljellä ja sitten ne alkoi painaa päälle aika monen jätkällä sitten tosiaan vastaanottoksi me saatiin hyvin mestoisia, mutta sitten ei niistäkään saatu maalia, että se 2-0 olisi kyllä tappanut sen peli heti. Kyllä tämäkin käy. Seuraava peli on sitten Valko-Venäjä kotikenttä, se on aika paha paikka pelata kuitenkin. Joo, ei siis niin pelin jälkeen jo jätkien kanssa puhuttiin, nyt on tärkeää, että kaikki palautuu ja meillä on tiistain kova peli edessä. Ei tule missään nimessä helppoa. Miten sä katsot peli alkoon? Mä uskon, että voidaan siihen voittaa.